Identiteettipalvelun tarkoitushan on se, että me saadaan tarjottua ihmisille heidän erilaiset tarpeet ja toiveet huomioon ottavia ratkaisuja, jotka on räätälöity juuri heille ja sovitettu juuri heidän kyseiselle tontille. Meidän asiakkaillahan on hyvinkin erilaisia makuja ja mieltymyksiä, mitä tulee rakennuksen arkkitehtuuriin, tämmöisistä hieman perinteisemmistä, hyvinkin moderneihin. Mutta tämä ei ole meille minkäänlainen ongelma, että meidän kautta onnistuu kyllä molemmat ja oikeastaan ihan mitä tahansa siltä väliltäkin. Asiakkaan kannaltahan on hyvä asia se, että meidän ei ole pakko ottaa suunnittelun pohjaksi mitään tiettyä talomallia, vaan me pystytään niin sanotusti lähteä liikkeelle puhtaalta pöydältä ja tätä kautta ottaa huomioon asiakkaan toiveet ja tarpeet. Samoin kuin tontin, kaavamääräystä ja muiden rakentamiseen liittyvien seikkojen rajoitukset ja mahdollisuudet. Monien valmistalotehtaiden ongelmahan on nimenomaan se, että heillä on tarjota tietynlainen mallisto, joita on suunniteltu siten, että ne sopii tosi monille tontille, mutta totuushan on se, että sellaisinaan erityisesti ne ei sovi yhdellekään tontille täysin. Ja meillä on taas tähän hieman erilainen näkemys ja lähtökohta. Me tutustutaan heti alkuvaiheessa tonttiin, selvitetään sen rajoitukset ja mahdollisuudet ja sovitetaan se rakennus juuri sille kyseiselle rakennuspaikalle. Meidän talojen valtteja on korkea laatu, kestävyys, hyvä ja terveellinen sisäilma löytyy vakiona ja meidän pitkä kokemus, samoin kuin meidän kehittyneet puuntyöstötekniikat mahdollistaa halutun kaltaisen lopputuloksen ja pienimmätkin tarkat detaljit. Yksittäisten kohteiden lisäksi meillä suunnitellaan myös isompia aluekokonaisuuksia. Näitähän me tehdään yhteistyössä sitten meidän projektimyynnin kanssa. Ja Suomihan on meillä päämarkkina-alue, mutta esimerkiksi Keski-Eurooppaan vienti on ollut aika kovaa viime vuosina. Ja siellä tykätään tosi paljon honkatalojen laadusta ja suomalaisesta designista. Älkää epäröikö ottaa yhteyttä meihin. Suunnitellaan ja toteutetaan teille yhdessä unelmienne talo.